menee seuraavaksi, niin kaikilla olisi tasainen, niin kuin tiedätkö se. No joo, toisaalta. Minä tonne itse asiassa. Voi kuitenkin antaa. Aloitko katolta? Tähän tulee. Joo, mä crackasin sen yhden. Mä saan sen taas kräkättyä. It's time, soldier. Break 'em. Got recon on the way. Engaging shooter. UAV beginning flyover. Vittu se näki mut. Satana! Oota. Mä yritän sniikkaa. Se toinen on ihan tornis. Missä on tornis? Missä tasos? En mä tiedä. Okei, okay, se on ylimmäs. Hyvä, sä saat sen toisen. Kyllä. Mä yritän päästä silleen, että mä pystyn ampumaan sitä takaa. Mä pistän hei, mä ostan pressi, Sinne lähtee nyt pressi. Hyvä. Mennäis kattoo vähän, että mitä saa. Pään kahtelemassa, jos... Tee sut iloiseks. Tuolla on sit kingit, menee tuolla, mutta tiedä anteeksi mihin me mennään. Se katsee jää, pystyks ampuu? Ootas, ihan pieni hetki. Mata vasemma. N1 nyt. Se oli aika vitun nopee. Se oli niinku todella. Sano jos niillä on jotain mielenkiintoista. Tuolla on tota kingit. Joku ampuu mua. Ootas. Ampuu tuolta. Joo, Apple tuolta. Siellä on kaks. Oh, mä vaippasin koko tiimi. Mä... En näe ketään. Yes. Tulee kohta varmaan tältä puolelta esiin. Jop, tuolla. Haluan ampua kohta. Bounty target is down. Marvelous. You're fucking welcome. Okei, tonne äkkiä tonne. Jop. Voidaan ajaa näkö tuon alarinteelle. Okei. Mä pistän huovin. Allied UAV overhead. Ah, hold them down. Mä sain täysin crackkiin se toisen niistä. Toinen on vielä paikallaan. Toinen leijaili alas, niin sen mä crackkasin ihan niinku silloin oli serpenttiini. Tos menee. Molemmat menee. Toinen downi. Miks en mä saa yhtään osumaa vittu, vai? Tulo yks UAV. Jos mä ostan yhden, saa ostaa toisen ja molemmat saa vielä yhden. Joo. Pistä se päälle se sun. Mä laitan yhden noin, toinen. Mulla on yks säästö. No oh, vittu, mä pistin nyt kans vielä. Saat sä mulle jonkun? Mä ostan tosta. Pressi, noin. Okei. Okay. Ylös tulee. Lähe nyt vähän missä muutenkin. Tuolla on yksi tiimi. Tossa on yksi tiimi. Tuolla on yksi tiimi. Merkkaa. Downi. En saanut tapettua. Se on okei, se vasemman puoleen on hengissä oleva. Mä snappaan. Yksi tappa. Sieltä tuli go fuck yourself. Missä? Tappo. Kuvaa ammu.
Vähän sama homma. Ei vittu, se kuoli. Okei, tässä alapuolella ei. Miss? Tos! Over here! Tappo. Sieltä tuli vittu. No mulla on 8, mä voin droppaa sulle niitä jos... Joo, suoraan katolta jostain. Pitää varmaan pistää sinne pressiin tai jotain. Pistäkö pressiin, että saa? Allied precision airstrike. Positive ID on the bounty target. Let's make this quick. Kuka ei sinne kuoli? Ei, tos. Voidaan mennä kosmoon. Mulla tuli pari liikasta antaa. Thanks. Tää riittää jo. En mä ajatellu elää pitkään. Joku hyppäs alas. Kova, kova, kova. No, jos niitten pitää... En mä tiedä. Osa tuolla voi kämppiä sisällä. Käydään ostaa UAV kaupalta. Jääs playlään. Time's up. Objective failed. Gas is inbound. Marking new safe zone. Kato, kato! Nappo sinne. Saiks se suhu osumaan? Pari. Gas is inbound. Gotta get to the safe zone. Okei, suoraan alapuolelle menee joku äijä. Pressi tulee. Tuolta tulee hei, ihan sata varmasti tänne. Missä? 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 Mä jään tänne katolle. Okei, okay, se on tässä mun alapuolella. Aleta UAV. Kakkonen. Tos. Tässä on kaksi jää. Noin. Toiseen suuntaan. Tai niin kuin se menikin. Ottaaks? Oho, 9 kiloa.